No hetki. Auto. Auto. Mehän emme ylläpidä turhia unelmia välittämisestä tai ymmärtämisestä, sillä muutokset riippuvat jokaisesta meistä itsestämme. Ja kuitenkin me niitä tarvitaan. Haaveita ja unelmia. Vainikkalassa, Kouvolassa, Lahdessa on ollut tavattoman paljon suomalaisia lausumassa maailman ensimmäisen avaruuslentäjän tervetulleeksi Suomeen, ja niin teemme mekin. Tervetuloa Suomeen, dobro pozdravovat Finlandiu. Tähdet tuoksuu, entä luinen kuu? Soiko maapallon liikkeessä puuka hiljainen? Miltä Afrikka näyttää? Heiluuko Suomen lanteet? Vai onko tänne pilvet vesineet? Lennä juuri takaisin, lennä juuri takaisin. Tule elävänä takaisin. Lennä juuri takaisin, lennä juuri takaisin. Tule elävänä takaisin. Näetkö laukausten juomat, kun ne maailmaa rikki neuloo? Ja ihmiset häpeilee viattomuuttaan. Näetkö rahan liikkeen? Näetkö minne se menee? Aselastit vaihtaa omistajaa. Lennä juuri takaisin, lennä juuri takaisin. Tule elävänä takaisin. Lennä juuri takaisin, lennä juuri takaisin. Tule elävänä takaisin. Näetkö minun katseeni sieltä? Vielä se on lämmin. Näetkö rakastavaiset kaupungin päällä? Ja kun kuulokkeet laitat korviin ja väännät volyymin kymppiin, kuuletko lapsien syntyvän täällä?